miksi käyttää portaita, kun on täälläkin reitti. Tässä on helpompaa mennä tässä. Myllykoski 300 metriä. Tuo on niin hiekkainen tuo vasen puoli. Hienoa hiekkaa, se on minä kenkä. Puistaa jalan alle. Ja sinä virtaas käy, sinä uimaan menee. Siitä kun vastavirtaan uit, tuota Myllykosken läpi, saat euro. Menet uimaan vastavirtaan siihen. Mutta on siinä. Käy sinä vaan käy. Ja portaita lisää. Kyllä tälläkin reitillä näitä portaita riittää. Kuusi juumaa parkkipaikalle. Ja voiko tonne mukaan olla kalliokotti kasvattu? Kyllä se voi. Siis tuota kasvattu? Niin. Kyllä se kalliokotti on 2 kilometriä sitten. Joen yli. Se pyöreä, mistä katsottiin. Niin. Niin. Voi olla. Näin se voi olla. Ei ole. Ei ole.
tuo kartta.